Tässä Jami Kupernin häkkiradio täältä Turun Turku Fight Vitosesta. Mulla on illan pääottelun NHB-matsi voittanut Sauli Heilimö, joka voitti tosissaan Dimitri Seimolivin, Samuilovin tuomari äänin siinä. Kerros vähän, miten matsi meni? Miltä tuntui olla pitkästä aikaa kehässä 5 vuotta taukoa NHB heti? Minkälaisia fiiliksiä oli? No, 5 vuotta taukoa. Fiilikset oli ihan ok. Sanotaan ottelusta venäläinen. En tiedä, niin kuin mä sanoin tosiaan, että joko se puolusti alasvientiä paremmin, mitä mä olin niin kuin odottanut, tai sitten mun alasvientit oli vitusti huonompi, mitä reeneissä, mutta se otti vähän niin kuin aikansa siihen ja se pääsi kopittelemaan kaveri tuohon silmään, mikä varmaan näkyykin. Niin, loppujen lopuksi sitten sain kaveri alas, mutta siitä on siellä hyvin ja oikeastaan niin kuin, no ei siinä ollut mitään hätää missään vaiheessa, että hiukan harmittaa, että se meni hiukan semmoiseksi nyhjäämiseksi. Mutta kaveri hyvin sito siinä ja niin kuin sanottu 5 vuotta taukoa, niin huomasi siinä, että ei uskaltanut lähteä. No mitä hirveä riskejä ottamaan. No olisi voinut lähteä, jos kaveri olisi avannut, mutta se ei kauheasti avannut ja niin kuin itselle ei ollut mitään käsissä, niin mä en uskaltanut hirveästi siellä vetää niin kuin tilaa ja lätkästä, koska päätin sen, että mä en lähde lyömään, niin kuin jos ei ihan pakkoa, ettei hanskat nyt ihan me hajalla. Niin. Mä tossa sama kaveri sit on pari kertaa, mä pääsin hyvin hedarilla vetämään ja sen kyljen sai hyvin mustaksi ja niin poispäin. Se oli sitten siinä. Tämä on aiheuttanut tämä NHB-matsi melkoista keskustelua tässä ennen iltamaa, niin mitä mieltä sä oot siitä? No tästä nyt on puhuttu jo 2 kuukautta. Niin kuin mä sanoin, niin en mä ymmärrä sitä. Mä en niin kuin mitenkään ymmärrä, että miten mun tekemiset vaikuttaa johonkin ja minkä takia jotain niin kuin tämmöinen asia vituttaa. Että mua ei vituta eikä harmita se, mitä muut ihmiset tekee. Mä ihmettelen, että mun tekemisiä arvostellaan. Niin kuin mä sanoin, mä oon 13 vuotta otellut vapaaottelussa. Mä varmaan kyllä uskoisin tietäväni, että mistä on kyse. Et monesta asiasta mä en niin kuin tiedä mitään. Ja mä oon suurimmassa niin kuin asioissa maailmassa täysin paska, mutta vapaaottelusta mä kyllä tiedän aika paljonkin. Et en mä niin kuin, no, ihmiset on niin kuin touhu mitä touhu ja sano mitä sanoo. Toiset tekee ja niin poispäin. Mutta oli tosi hienosti tullut yleisöä tänne katsomaan. Oli. Yleisö oli tullut hyvin ja oli hyvä fiilis ja jengi oli hyvin mukaan. Niin, et sen takia ehkä vähän harmitti, että se matsi oli hiukan tylsä. Et olisi ollut kiva jos olisi ollut vähän jännempi matsi. Kaikesta huolimatta tosi paljon kuitenkin yleisöä tullut katsomaan, niin se varmaan lämmitti sydäntä. Joo, eli oli paljon porukkaa paikalla ja jengi oli hyvin mukava matsis ja kannusti ja oli hyvä fiilis kaikin puolin. Sen takia vähän harmittaa, että matsi oli hiukan tylsä. Mutta homma tuli tehtyä ja kyllä siellä ihmiset oli ihan tyytyväisiä matsin jälkeenkin. Toivottavasti suurin osa oli tyytyväinen. Jos ihan vielä vähän kysytään tuosta harjoittelusta ennen matsia, niin kuinka paljon tämmöinen NHB vaikuttaa siihen, että mitä tekniikoita treenataan, joutuuko jotain tiettyä niin kuin, ulottuvuutta treenaa enemmän? No mä itse treenasin tosi paljon sitä alasvientihommaa ja sitä, että mä pääsisin prässäämään kaverin. Kaveri oli itse asiassa, mä katsoin sen matseja paljon, niin edellisessä matsissa tosi paljon lähti kevyesti ja pakittelemaan. Ja nyt se vähän se heilu edes ja oli tulos niin kuin eteen, että se ei ihan samanlain mennyt, mitä matseissa, mitä mä oon kattonut. Että se oli hiukan erilainen, mutta idea oli prässätä ja heti kun kaveri lähtee vähän siihen, niin jalkoihin ja ohittaa kaaria, ottaa selkää kuristaa. Ja 2:47 oli tavoiteaika ja ei tullut kuristuskelkeä ja meni 10 minuuttia, mutta voitto tuli onneksi. Mitä sä oot meinannut nyt sitten jatkon kannalta? Onko ehtinyt yhtään miettiä, että lisää matseja tänä vuonna vai oliko tämä tämmöinen one-off? Niin kuin mä tuolla jo sanoin, kiitin yleisö, että tämä oli niin kuin mulla osalta varmaan ainakin tältä päivältä tässä. Että jos ei huomioon mitään uutta. Oliko tämä nyt ihan virallinen päätös? No, niin en mä ikinä sano, että ei koskaan, mutta nyt ihan varmaan justiinsa.
minkälaisia terveisiä sä haluaisit lähettää faneille ja yleisölle? Joo, niin kuin tuolla jo mikkiin puhelin, niin kiitos kaikille, joka on tullut katsomaan ja kannustamaan. Ja tosiaan näiden vuosien aika ollut messis ja nyt oli tullut hirveästi ihmisiä. Ja niin kuin sanottu, siellä oli hyvä fiilis, eli mä en halua pyytää mitään, vaan mä haluan kiittää kaikkea, ketä sinne tuli ja vuosien varrella kannustanut. En mä täältä vielä pois ole lähdössä, että mä jotain keksin, mutta katsotaan, että mitä se on. Kiitoksia, on ollut ilo seurata. Kiitos paljon.